Sergei Sirotkinin sopimus, mitä ajatuksia se sussa herättää ja mitä mieheltä sopii odottaa tällä kaudella? Siis se on ihan mieletön juttu, että se sai sen. Se tapahtui kaikki aika nopeasti sitten vielä, että Renaultille häntä yritettiin pitkään ja sitten se näytti, että se kaatuu se tie, niin sitten tuli tuollainen ihan niin kuin periaatteessa pakotie vaan, että ajateltiin, että käydään kysy Williamsilta, niin nyt se päätyikin sinne sitten, niin se oli aika hyvä juttu, että se on taidokas kaveri ja tehnyt nyt 2 vuotta Renaultin kanssa töitä ja ne kehuu sen ihan maasta taivaaseen, että se on myöskin insinööri ammatiltaan ja lukenut itse asiassa autoinsinööriksi, niin se, sillä on mekaniikka hyvin hallussa, että se pystyy niin kuin oman tuntemuksen ja sen mekaniikan sotkemaan, niin että se pystyy selittämään ensin paljon paremmin noita asioita ja se on kovassa kunnossa oleva kundi ja tosi mukava muutenkin, että kyllä mä odotan sen aika paljon. Uskot, että on parempi kuin tallikaverinsa? No pakko olla. Ei ole vaihtoehtoja. Kuinka paljon aiemmin tiesit, ennen kuin sopimus julkaistiin, että sopimus on tehty? 3-4 viikkoa. Mikä sun tarkka rooli on Sirotkinin taustajoukossa ja nähdäänkö sut nyt tulevalla kaudella siellä Williamsin varikkotilassa jonain neuvonantajana tai jonain tällaisena? Joo, kyllä mä nyt siis jonkun verran käyn sen mukana, että mä oon tuomarina edelleen niissä kisoissa, niin mun on vähän huono olla sitten täysin sen puolella, mutta kyllä sinne kisat, kun mä oon tuomarina, niin mä voin kyllä olla siellä ja samassa sitä ja se on aina kilpaa kuitenkin kauan, vaikka se onkin nuori, mutta se on aina monta kautta GP2 tai Formula 2 ja aina paljon Formula 1, että kyllä se tietää, mitä se tekee, että siinä on kaikkea muuta, missä mä voin jeesaa sitä, että kyllä mä sen kanssa on nyt yhteydessä joka päivä. Nyt SMP junioriohjelma alkaa nyt jauhamaan ja tuottamaan tulosta, niin kenen seuraavaksi kohdistetaan katseet? Se on semmoinen kuin Robert Schwartzman, on ajaa Premalla Formula 3 nyt tämän kauden. Nyt ajaa tällä hetkellä tuolla Uudessa-Seelannissa semmoista Toyota-sarjaa, nyt talvisarjan muutaman viikonlopun vetoja. Sitten aloittaa talvitestit ja Formula 3 eurosarja sen jälkeen, että se on seuraava. Se on kova mies. Veikkaat on vielä kovempi kuin Sirotkin. Mikä hänestä tekee niin hyvä? En tiedä. Se on nopea kuin mikä ja aivan täysin virheettömästi koko ajan. Ja sillä on hirveä voiton nälkä, että se pystyy voittamaan kisoja koska vaan. Se puhuu, puhuisiko 4 vai 5 kieltä ja ihan fiksu kaveri muutenkin, mutta se voisi tehdä vähän enemmän kuntosaa eteen töitä vaan. Se olisi aika täydellinen. No, miten näet, kaivataanko Suomen tämmöistä samanlaista junioriohjelmasysteemiä ja mitä se vaatisi? Se vaatisi jonkun, ketä se rahoittaa. Ei se muuta vaadi, että ehkä se auttaisi. Joo, kyllä täältäkin löytyisi varmasti ja teillä olisi potentiaalia vaikka kuin paljon, mutta se tarvitsisi yhden semmoisen ihmisen, ketä se viittisi rahoittaa, niin se ei ole halpaa leikkiä. Tuommoinen Formula 3 eurosarjakin on yli 1 000 000 euron budjetti, niin kyllä se vaatii aika isot taskut joltain, ketä se viittisi rahoittaa. Lunasta voitot tilillesi jopa 15 minuutissa. Miljakasino.com.